tekevät ilma-alusten vikakorjauksia, huoltoja, laitevaihtoja ja tarkastuksia. Lentokoneasentajan työssä tarvitset huolellisuutta, tarkkuutta, järjestelmäkykyä ja huolellista suunnittelua. Tulevaisuudessa voit työskennellä kaikissa EU-maissa ja tämän mahdollistaa standardoitu koulutusjärjestelmä. Tulevaisuudessa hyviä työnantajia voivat olla sotilasilmailu, liikelentoyhtiöt, lentoyhtiöt, helikoptereita ja pienkoneita huoltavat yhtiöt. Ensimmäisenä opiskeluvuotena opiskellaan teoriaa ilmailutekniikasta. Toisena opiskeluvuotena oppilaat pääsevät tekemään käytännön harjoituksia koulun lentokonehallilla. Lisäksi lentokonehallilta löytyy paljon ajantasaista opetusmateriaalia. Kolmantena vuotena opiskelijat syventyvät käytännön ja teorian väliltä ja pääsevät tekemään laajempia huoltotoimenpiteitä lentokoneille. Lisäksi toisena ja kolmantena opiskeluvuotena opiskeluun sisältyy työssäoppimisjakso, jonka voi suorittaa kotimaisessa tai ulkomaisessa lentoyhtiössä. Mie tulin tänne sen takia opiskelemaan, kun kiinnosti lentokonetekniikan ala ja tämä vaikutti, että täältä saa hyvän pohjan kaikkiin oikeastaan tekniikan aloihin, että ei vaadi paljon sitten, jos haluaa lähteä muillekin kokeilemaan tämän jälkeen. Parasta täällä on varmaan, kun saa tehdä käsillä ja on aika vaativaakin hommaa, niin siinä kehittyy ja on mukava nähdä, kun sitten oppii ja että niin menee paljon paremmin sitten, kun on tehnyt muutaman kerran asiat. Englannin taitoa tarvii todella paljon, mutta sitä ei ole ongelmaa täällä opiskella, kunhan on perusymmärrys englannista ja osaa lukea sitä hyvin ja sujuvasti, niin ei ole mitään ongelmaa.